Ensimmäiseen konferenssiliigan karsintaotteluun FC Floraa vastaan SJK matkusti Viron Tallinnaan. Matka taitettiin linja-autolla ja lopuksi laivalla. Hotellilla Tallinnassa joukkue oli perillä myöhään tiistai-iltana. Joukkueella olisi siis hyvin aikaa levätä ennen torstai-illan peliä. Oli aika pitkä matka, että 5 tuntia eka bussissa ja sitten 3 tuntia about laivassa. Nyt vihdoinkin perillä ja nyt vähän iltapalaa ja sitten pikkuhiljaa huoneeseen ottaa vähän lepoa. Joo, matka meni hyvin. Pelattiin vähän korttia laivassa ja pelattiin elokuvaa bussissa. Nyt pikku iltapala ennen nukkumaan meni. Hotelli on loistava ja kaikki on hyvin täällä. Aamun valjetessa Tallinnassa joukkue oli täynnä energiaa. Aamupalan jälkeen joukkue suuntasi palaveriin ja sen jälkeen paikkoja avaavalle kävelylenkille Tallinnan vanhaan kaupunkiin. After Woody was snoring all night, eventually got some sleep. And we had some breakfast at the hotel, it was very nice. Now we've just gone for a walk through the city. It's very nice with the boys. And that's about it really. Tää kertaa ulkomaan. Siisti olla täällä, mutta vaikka me ollaan pari kertaa tuossa ottanut jo tunteisiin huoneessa, mutta ihan jees. Kyllä me ollaan silti pidetään yhtä, puhalletaan yhteen hiileen edelleen. Just näin. Hei tässä. Tultiin vähän juomaan kahvia täällä vanhaa kaupunkia. Iltapäivän aikana Tallinnassa järjestettiin ottelua edeltävä lehdistötilaisuus. Sen jälkeen oli harjoittelun aika. Samalla pelaajat pääsivät ottamaan tuntumaa torstai-illan pelikenttään. Tänään on sit ollut ensimmäinen kokonainen päivä täällä Tallinnassa, että hyvä aamupala syötiin, sitten käytiin vähän kävelemässä ja siinä on ollut vähän aikaa käydä sitten kaupoilla tai lepäämässä, että jokainen vähän omalla tavallaan. Ja sit on ollut lounasta ja tultu treenaamaan tänne hyvälle kentälle, hyvälle stadionille ja nyt sitten vielä hotellille syömään ja uskon, että ollaan valmiina huomiseen matsiin. Heinäkuun 7. päivä SJK pelasi ensimmäisen europelinsä 5 vuoden tauon jälkeen. Päävalmentaja Gomez kertoi mietteitään ottelupäivän aamuna. Before the game is mainly the traveling, making sure that we rest enough, that we take the trip out of our systems and then that pre-match session that we did yesterday. You know, most of the work is being done back at home, and those part this traveling and the pre-match minus one, they are the most important thing. Getting good feelings, get used to the surroundings, get used to the stadium. You know. The training session was in very good spirits yesterday. It was short and sharp. It gets always a special feeling when you are playing in a stadium like that. You know, even when it's empty, you get a special feeling. In this kind of game, sometimes you might feel a little bit special. You might feel a little bit, you know, I think some of them could feel a little bit nervous. It's okay, but we feel ready. We feel ready to go and looking forward to tonight. Joukkue saapui stadionille muutamaa tuntia ennen ottelua. Pelaajia odottelemassa oli myös paikallisia junioreita. Joukkueen huoltaja Pekka Lehtinen oli viritellyt Viron ykkösstadionin pukuhuoneen valmiiksi ottelua varten. Ilmassa oli jännitystä.
Stadionille oli saapunut jonkin verran myös SJK:n kannattajia. Mustakultaisiin pukeutuneet fanit olivat kansoittaneet stadionin alakerran ravintolla. Ollaan Seinäjoelta, me ollaan tullut kannattaa SJK:ta tänään ja tästä mennään jatkoon ja seuraavaksi Lilleströmiä vastaan. Mennään tästä voittoa ja seurastaville voittoa ja käydään katsoa sitten Oslossa peliä vai missä se on. Mä oon Miikka. Mä oon Senni. Me tultiin katsomaan SJK:n meidän vierastadion Tallinna FC Floraa vastaan. Jalkapallo on parasta paikan päällä. Ja kyllä voitetaan tänään. Mä haluaisin lähettää ekana terveisiä Oskarille Seinäjoelle. Hän on meidän kapo yleensä peleissä, mutta tänään mulla on kunnia johtaa kloppeja täällä upealla stadionilla ja upea futisilta tiedossa ja odotetaan sitä innolla. Vihdoin peli alkoi. Katsomossa tunnelma oli kohdalla. SJK pelasi ottelussa paikoitellen hyvin ja kykeni tosissaan haastamaan FC Floran, mutta tällä kertaa virolaiset olivat maalin verran vahvempia. Niin toinen osa ottelu on viikon päästä ja nyt tämä on tämän näköistä ison osa, niin nyt jo periaatteessa siivottu, mutta tässä menee vielä semmoinen tunti puolitoista, että saa kamattaa siihen malliin, että huomisen palautuvan jälkeen, niin tästä lähtee kotiin päin. Sitten mennään viikon päästä torstaina oma SP-stadionilla ja mennään lujaan. Vihdoin koitti päivä, jolloin Seinäjoella päästiin jälleen nauttimaan europeleistä kotistadionilla. Torstaina 14. heinäkuuta 2022 SJK teki historiaa. Varsinkin kotipäätyy, kun saadaan vielä hyökätä, niin ei ole kyllä parempaa tunnelmaa tehdä maalia.